Se on Vespa tässä, morjes. Mä ajattelin nyt tehdä pitkästä aikaa sen vlogityylisen video, missä kerron vähän fiiliksiä. Sinänsä ei ole mitään aihetta sillä niin kuin, vaan tiedätkö mitä mä kerron jostain nytystä jutusta, vaan enemmän omaa fiilistelyä tässä. Tosiaan aloitin sitä Astarelli-projektio-systeemiä. Eli CIOlla oli 80-luvulla semmoinen tutkimus Astarelli-projektiosta. Ne oli ihan tosissa asian kanssa. Ne käytti Monroe-instituutin protokollaa siinä, jos käytetään muun muassa Hemisync-äänitaajuuksia. Eli kuulokkeella kuullaan tietynlaista ääntä, jossa on sitten käsittääkseni 1 Hz ero vasemmalla oikealla korvalla, ja sitten ne jotenkin vaihtuuko ne vai onko se koko ajan se 1 Hz ero, mutta kuitenkin sillä tavalla, että sen tarkoitus on yhdistää ne aivolohkot, se taajuuden, niin kuin se simuloi sitä, se auttaa sitten meditoinnissa, ja meditaatiossa sitten haetaan erilaisia tiloja, oliko se tilaa 15 vai 20 asti. Kymppi oli muistaakseni se, missä keho rentoutuu, tai kymppi on se, missä siinä sanotaan, että keho nukkuu, mutta mieli on tietoisena. Ja se on lähellä sitä irtautumistilaa, sitten siinä mennään eri tasoja. Mä en muista, mikä se irtautumistila, vai voiko siitä kympistyä irtautua, mutta sitä mä oon tehnyt. Ja oon saanut keho rentoutua todella hyvin, ja en ole irtauduttu vielä. Joskus aikoinaan on pari kertaa satunnaisesti irtautunut kerran lusitunnen aikana. Oliko sitten lusituni vai aito irtautumista, vaikea sanoa. Mutta siinä mä olin taivaalla ja mä huomaan, että okei, tää on nyt tullut lusituni, mä voin tehdä mitä vaan tai silleen. Mä olin todella tietoinen. Mä silloin sanoin, että mä haluan nähdä hienomman ufon, mikä täällä lentää. Ja sitten mä näin semmoisen kirkokellon muotoisen jutun, mutta se oli läpinäkyvä, se väreli semmoista sähköä, että siitä näkyy se. Vähän niin kuin olisi vettä siinä. Niin semmoinen, että siitä näkyy siitä väreilystä se muoto. Se oli kirkkokellon muotoinen. Ja niitähän on ollut. On nähty kirkkokellon muotoisia ufoja. Ja natsitahan kehitti aikoinaan. Oliko hanepuu? Niitä oli muutamia erilaisia. Joku de Glocke taisi olla se kirkkokellon muotoinen, mitä ne kehitti. Ja sehän menee suoraan sitten Vimanaan. Vimanat oli myös kirkkokellomuotoisia lentäviä aluksia Intiassa ja niin kuin siellä päin. Mutta joo, niin se oli se yksi kokemus, että mä näin semmoisen sitten siinä spontaanissa. Ja sitten kun mä harjoittelin joskus muutama vuosi sitten, muutaman kerran tein harjoituksia, koitin irtautua tietoisesti siinä, niin irtautuisin kehostani, menin sitten tuonne tuolta menee käytävä tonne, niin menin sinne ja sitten siitä ulkovelle. Ja menin sitten ulkovasta pois ja sitten siinä ovessa näkyy niin kuin graffitei, mitä siinä ei ole. Eli siinä mä en osannut fokusoitua siihen tähän todellisuuteen, missä me ollaan, vaan se menee ehkä jonkin rinnakkaistodellisuuteen tai muuhun. Siinä aika paljon se oma mieli sitten johtaa sitä juttua. Eli se fokus on se tärkeimmäs. Ja tämmöisiä mulla on ollut joskus aikoina. Nyt mä oon ruvennut harjoittelemaan silleen kunnolla. Ja tuolla protokollalla, siinä on useampia harjoitteita, ne löytyy ne Monroe Instituutin pätkät. Muun muassa YouTubessa ne on ympätty yhteen ja sitten se, mutta kansi hakee ehkä ne ladattu tiedostot, missä on ne ohjeet ja niin edespäin, niin parempi. Niitä on aika monta. Ja mä oon vasta muutamaa nyt tehnyt. Siinä on sitten harjoituksissa semmoinen, että siirretään kaikki jännityksiä, kun on se, että ei usko, että se toimii, sehän on esteenä. Jos sä et usko, että se toimii, se ei toimi. Sä oot oikeassa. Jos sä uskot, että se toimii, sä oot oikeassa, mutta se vaatii aikaa ja fokusta. Se on vähän niin kuin salilla käynti, jos sä kehität sun lihasta, niin tuu sillä yhdellä salikäynnillä. Sun pitää työstää niitä lihaksia, tehdä toistoja. Sama tossa. Mieli, että sä saat sen rentoutumaan, rauhoittumaan kunnon meditatiiviseen tilaan ja pystyt irtautumaan, niin se vaatii toistoja ja fokusta. Tuossa on silleen ekoissa harjoituksissa, että sä hyväksyt ajatukset, mitä tulee, sä hyväksyt, että sä et usko siihen, tai sä ajattelet, että sä et ole hyvä tässä, tai en ole aikaisemmankaan paljon meditoinut, ja on kaikenlaisia lukkoja, esteitä tai pelkoja,
Että jos mä irtoan, joudun helvettiin, pääsenkö takaisin kehoon. Tämmöisiä kaikkia pelkoja, mitkä on... Sä oot ainut, ketä pääsee sun kehoon. Tai et voiko mun kehon ottaa joku sit hallintaa, kun mä lennän tonne, niin pystyykö joku possessoimaan joku pahenkin mun kehon? Ei. Sä oot ainut, jolla on värähtelytaajuus sun kehoon. Ketään muu ei pysty värähtelemään samalla tasolla kuin sinä, jota ketään muu ei pysty sitä kehoa ohjaamaan. Sinä olet myös se keho. Mutta sä oot myös se tietoisuus, mieli ja se henkikeho, millä sä pystyt matkailemaan turvallisesti. Siellä ei voi käydä mitään fyysisiä ongelmia, sä voit lentää seinien läpi ja niin edespäin, kun sä oot henkikehossa. Eli siellä ei ole mitään pelättävää. Jos sulla on negatiivisia ajatuksia, niin sä voit vetää puolensa siellä ja sä voit nähdä sitä alempaa astraalia, mikä on olemassa. Eli negatiivisia henkiä. Mutta noissa harjoituksissa käydään sitä läpi ja sä kohtaat sitä, mitä sä väreilet. Ja yleensä siinä ei välttämättä kerkeä kohtaisi niitä pahoja henkiä, koska jokainen pelko palauttaa sut yleensä saman tien kehoon. Sä rupeat jännittää, että mitä nyt tapahtuu, niin sä oot saman tien sun kehossa. Se loppuu siihen. Koska näissä henkisissä harjoituksissa, henkisissä kyvyissä, niin se lähtee aina onnellisuudesta, itseluottamusta, rakkauksesta, tämmöisistä korkeavärähteistä energioista, jolloin niitä pystyy ohjaamaan. Pelko on supistava energia, jolloin se palauttaa suoraan kehoonsa, että pystyisi silloin harjoittamaan sitä. Eli sitä on turha pelätä, mitä negatiivista voisi tapahtua, koska sä palaat aina takaisin kehoon. On todella harvoja tapauksia, jotka on nähnyt jotain negatiivisia entiteettejä tai muuta, ja sitten yleensä niissä sit on taustalla päihteitä, huumeita, alkoholia tai muuta, mikä sitten on este, ja se voi vetää niitä puoleensa. Sienit ripelee, jos meditoit ja muuta, niin se on kyllä hyvä, että meditoi ja virittäytyy hyvälle taululle, kuuntelee hyvää musiikkia ja muuta, rentoutuu. Mutta en suosittele trippailua tähän juttuun. Se voi vetää väärän suuntaan myös, jos ei osaa hallita mieltä. Mutta joo. Eli tämmöisiä on tehnyt, tämmöisiä juttuja. Ja mulla on Facebookissa ihmisille, jotka on tosissaan. Haluan harjoitella näitä tai aikaisempaa kokemusta. Siellä kohtaa nyt nämä ihmiset, joilla on kokemusta astraaliprojektiosta, eli ruumista irrautumisesta, josta toi Rauni Leenakin tuossa videolla vähän kertoo. Ja sitä on tutkittu. Kaukokatselua on tutkittu. Osittain on kyse samasta, ilmeisesti on ehkä eri juttu kaukokatselu, mutta kaukokatselusta löytyy satoja tutkimuksia. Siellä ei tutkimuksia myös kaukokatselusta, siellä ei harjoittaa myös. Mutta myös astraaliprojektio. Ja sitten löytyy myös. Kyseessä on oikea juttu. Ja sitä on tutkittu. Ja sitä käytetään. Kaukokatselua sekä astraaliprojektiota. Muun muassa Woody Keller. Sehän leimattiin... Uri Kerellä leimattiin semmoiseksi huijaritaikuriksi, kun hän ei yhdessä lähetyksessä, suorassa lähetyksessä pystynyt taiputtamaan lusikoita. Hänelle oli tuotu jotain tiettyä. Se energia vaikuttaa ja ei siihen aina pysty. Se vaatii fokusta. Tuolla julkisessa tilaisuudessa ja muuta, niin se on sitten vähän vaikeampaa. Ja Uri kyllä teki monissa julkisissa tilaisuudessa, pystyi taivuttelemaan. Eikä pelkästään Uri, vaan monet muut ihmiset myös. Varsinkin lapset pystyi taivuttamaan niitä lusikoita. Semmoisia, mitä ei pysty niin kuin voimalla taivuttaa. Eli puhutaan störideistä hopelusikoista. Jotkut jopa semmoisia rautaputkia, mitkä oli niin kuin, ei ollut lonttoja sisältä, vaan ihan niin kuin semmoista, että vaatii jonkun 2 000 vääntövoiman tai jotain, tai 500 kilon vääntövoiman tai jotain, että se saa taipumaan. Niin sivelemällä tälleen näin sai taipumaan ajatuksella, että se taipuu, sai taivuttua. No kuitenkin jo, Urilla oli näitä kykyjä. Sitten hän suoritti ihan normaaleja taikatemppuja kylmästä. En tiedä, tekikö korttitemppuja, jotain tämmöisiä perustemppuja, silmänkääntötemppuja teki myös. Eli hän on semmoinen show-mies myös. Mutta hänellä oli se henkisiä kykyjä, taivuttaa niitä usikkoja. Ja niitä pystyy taikatempulla sille myös tekemään, mutta hän käytti sitä henkistä kykyä. Monet sitten, muun muassa lapset pystyi siihen. Ja muun muassa oli niitä juttuja, että fokusoikaa energian ja kellon pysäyttämiseen. Ja sitten monissa tapauksissa, niin Suomessakin oli näitä tapauksia, että kellot oli saanut mielenvoimalla kotona pysäytettyä kellojaan tällä tavalla. Oli tapauksia, missä
Tietysti sehän voi olla sattumaa, että jos 1 000 ihmistä tai 100 000 ihmistä tekee samaan aikaan, niin jollain nyt sattuu kello siinä päivänä ehkä pysähtymään. Mutta näitä oli useampia tapauksia ja sitten ilmeisesti oli, mä en tiedä oliko sitä tutkittu, että kuinka uudet paristot oli tai muuta. Näitä tapahtui kuitenkin ja ne saivat lusikkoja myös taipumaan. Oletko koskaan miettinyt oman teepaidan suunnittelemista? Teikkashirt.netissä se on helposti mahdollista. Suomalainen sivusto. Siellä on paljon grafiikoita, mitä sä voit käyttää. Sä voit hakea vaikka hakusanalla ruusu. Sä voit hakea vaikka skeittaus hakusanalla. Millä tahansa hakusanalla löytyy paljon valmiita grafiikoita. Tai sä voit ladata sinne omia valokuvia, omia kuvia tai suunnitella jonkun oman logon ja käyttää sitä. Tässä on myös hyvä idea, jos sä oot graafisesti hyvä, niin sähän voit suunnitella jonkun hienon teepaidan ja tilata niitä 10 tai 20 kappaletta ja myydä niitä sitten vaikka 5 € kalliimmalla eteenpäin ja tehdä semmoista pientä sivubisnestä siinä. Tämä on mahdollista takeashirt.net-sivuston kautta. Nyt on kesä tulossa. Suunnittele itsellesi tai kaverille joku kiva teepaita. Takeashirt.net-sivustolta löytyy myös Suomen Galaktisen liiton hienoja tuotteita. Siellä voi suunnitella teepaita lisäksi myös huppareita, kassaja, laukkuja, pipoja, teemukeja, kaikenlaista kivaa. Suosittelen. Linkki on tuolla videon alla. On aina ollut, tulee aina olemaan. Vespa suosittelee. Takeashirt.net. Ja hän oli kaukokatselulahja myös, tai hän oli harjoitellut sitä ja pystyi tekemään sitä, niin hänen luotettiin jopa niin paljon, että hän öljyyhtiöt palkkasi sitten hänet. Kaijalla on tästä dokumentti etsimään öljyä. Koska se, että se tutkiminen, että missä on parhaat öljysuonet, vaatii hirveästi miljoonia rahaa. Sun pitää suorittaa sun kallit vehkeet, kallit laitteistot, kallis työvoima. Sun pitää ostaa alueita tai varata niitä käyttöön. Tehdä, suorittaa koeporauksia, mitkä vie aikaa, rahaa ja niin edespäin. Urkeella ei pysty näkemään niitä, missä on suurimmat öljysuonet. Ja öljyhtiöt luotti siihen. Ja kappas vaan sieltä löytyi isoja öljysuonia niistä kohtaa, mitä Urkeella kertoi. Ja se johti sitten siihen, että Uri Geller pystyi sillä tienaamaan sitten muutamia miljoonia. Lopetti se sitten jossain vaiheessa. Ja tällä tavalla. Mutta se on siis todellista. Kakkoitselu, astraaliprojektio, todellista. Ja näitähän tapahtuu sitten esimerkiksi, joko sitä pystyy harjoittelemaan, tai sitten tapahtuu jonkun ison trauman, kolarin tai muun seurauksena. Ja näitä on tutkittu, näistä on kirjoitettu kirjoja, missä on tutkittu useita tapauksia, on selvitetty, että on, okei, kun näitä kokemuksia on, niin mitä sinä näit, mihin sinä menit, mitä siellä tapahtui. Esimerkiksi sairaalassa oli joku irronnut ruumistaan. Hän oli aivokuolleena. Sydän ei lyönyt. Aivot ei saanut verta. Eli sun kaikki elintoiminnat ei hengittänyt. Oli lakannut useiden minuuttien ajaksi. Silloin sä et näe mitään, sä et kuule mitään, sä et aisti mitään, koska sä oot aivokuollut. Hän oli irronnut kehostaan, hän oli nähnyt ne työkalut, millä hän oli operoitu, hän ei ollut tietoinen niistä. Oli semmoisia, hän kuvaa niitä hammasharjan näköisiksi, missä on, mä en tiedä mikä se työkalu on, mutta näitä on tutkittu, oli kysytty sitä lääkäreiltä ja niin tämähän oli mennyt toiseen huoneeseen, missä oli operoitu jotain tämmöisillä laitteilla, oli joku leikkaus menossa tai jotain. On, ilmeisesti jotain luuta on rillattu semmoisella jutulla. Hän oli nähnyt sen ja kuvallut sitä, minkä kokonaan, minkä näköinen se on. Ja oli pystynyt kuvaamaan tarkkoja keskusteluita, mitä siellä toisessa huoneessa oli käyty, mitkä ei kuulu sinne huoneeseen, missä hänen kiho oli, missä hän oli aivokuolleena. Hän näki vaatetukset ja kaikki, mitä siellä tapahtui ja niin edespäin. No. Tämmöinen tutkija, mikä oli tutkinut näitä, sitten useampia oli sitten käynyt siellä lääkärissä kyselemässä, että
tähän aikaan, kun hän oli täällä, oliko tämmöinen operaatio täällä käynnissä, minkälaisia työkaluja siinä käytettiin ja niin edespäin. Ja oli selvinnyt, että näin oli tapahtunut. Tämä on yksi useista, näitä on tuhansia esimerkkejä käsittääkseni siinä kirjassa, missä näitä on tutkittu. Ja sitten tähän liittyy erilaiset kuolemanrajakokemukset, on menty sitten se, että jos ihminen rupeaisi hallusinomaan jotain esimerkiksi tämmöisessä trauman aikana, niin ne olisi todella erilaisia. Tiedätkö, olisi kaiken maailman fraktaaleja ja tonttuja ja erilaisia juttuja, mutta se on yleensä aina sama. Eli 99% sama, että mennään tunneli kohti, valotunneli kohti. Sitten siellä on Jeesus, siellä on enkeleitä, siellä on edesmenneitä sukulaisia. Se vaihtelee, se valotunnelilla on sama, mutta se, joillekin saattaa, siellä on Buddha jollain, jolloin se on Jeesus. Eli se on jonkinlainen vastaanottaja. Ja kaikki ei mene sinne valotunneliin, osaiset lentelee jossain muualla, pystyy. Jotkut on mennyt sitten sinne aliseen myös, mennyt sieltä sitten yliseen, niin edespäin. Ja jotkut on seikkailu, katsellut meininkin. Eli se on aika lailla varmistettu, että on olemassa jotain, mitä me muutakin kuin tämä fyysinen. Uskoiko siihen tai eikö, niin voi olla uskomatta näihin tuhansiin tutkimuksiin tai siihen kirjaan, missä on tuhansia tapauksia tutkittu. Jollain sattuma ylittyy. Sä et pysty tietämättäsi kertomaan, mitä huoneessa, millaista keskustelua käydään sanasta sanaan, näkemään millaiset vaatetukset ja millainen operaatio siellä on ja minkä väriset, minkä näköinen se potilas on. Niin se sattuma ylittyy. Pelkästään se, että sä pystyt yhden lauseen sanoa, niin se on niinku aika vaikeeta. Ja noissa sitten on astraliprojektia, kun harjoittelee, niin siinä voi tehdä erilaisia harjoitteita. Sekoitat korttipinkan ja et katso sitä päällimmäistä korttia, laita se siinä korttipinkan siinä jonnekin kaapin päälle, missä et niin kuin pääse sinne käsiksi. Ja tämmöisiä on tehty, on käyty kattoa ja on pystytty näkemään niitä päällimmäisiä kortteja. Tai erilaisia kaukokatselussa on sitten laitettu joku objektiivinen laatikko on jonnekin, mihin ei ketään pääse käsiksi. Ja niin edespäin. Farsight-projekti tekee blindina muun muassa sitä, joka tarkoittaa sitä itse asiassa tuplablindina. Blindi on tieteellinen menetelmä. Kyllä, se on tieteellinen menetelmä. Muun muassa CIA on ollut kehittämässä sitä. Eli siinä sulle ei sanota, että sun kohde on Pisan kalteva torni, mitä sä näet. Silloin sun oletukset vaikuttaa siihen. Sä tiedät jo, miltä Pisan kaltava torni näyttää. Sä tiedät, että sä tuut katsoa Pisan kaltava torni, niin sä kerrot, että se on tämmöinen kaltava ja bla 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 bla. Sä voit kaukaitsella se jotain uutta informaatiota myös, mutta se ei ole tieteellinen mentämä. Blindina tehdään sillä tavalla, että tämä johtaja, joka johtaa kaukaitsellun tiimiä, tai siinä on yleensä useampi ihminen, mutta saattaa olla yksikin. Hän antaa sitten hänellä on kirjekuori, johon hän on kirjoittanut Pisan kaltava torni. Hän pistää sen lapun sinne kirjekuoreen, kirjekuori suljetaan. Hän on tehnyt sen yksin omassa huoneessa, mutta on sitten, hän saattaa vaikka viikon päästä sanoa, että oikein tämän tehtävä on. Ja hän kirjoittaa kirjekuoren päällä vaikka X4329, jonkun randomin koodin. Ja sitten, kun hänellä on niitä useampia. Ja sitten, kun projekti alkaa, niin hän sanoo, että okei, teidän kohde on X3468B, niin edespäin. Ja sitten ne alkaa, kaukokatselijat on eri huoneissa eri aikoina ja tälleen, että ne ei ole yhteydessä toisinsa. Ja ne ei tietenkään tiedä, mikä se kohde on, se on blindina. Niille ei sanota Pisan kaltava torni. Siellä sitten saattuu lukea Pisan kaltava torni tai muuta. Ja joku on sitten sanonut, että okei, no he näkee sitten sen mikroeleistä. Mä sanon teille, että kato, kuinka hyvin te näette nyt mikroeleistä, mitä mä ajattelen nyt? Teillä on tämmöinen tehtävä, kaukokatselkaa. Okei. Miten se eroaa tästä, että mä ajattelen tämmöistä objektiin? Teillä on tämmöinen kohde, kaukokatselkaa. Okei, te varmaan ymmärrätte sen, että kuinka paljon on olemassa kaukokatseltavia kohteita, jos jokainen objekti voi olla jo eri ajoissa. Esimerkiksi Jeesus voi olla yksi, Jeesuksen ristiinnaudutseminen voi olla yksi kohde. Eli ajallisia tapahtumia on miljardeja ja miljardeja. Objekteja on miljardeja miljardeja. Pelkästään ihmisten tekemiä keksintöjä on niin kuin miljoonia, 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 varmaan miljardeja. Ja pelkästään kenkiä on aivan valtava määrä. Mä sanoisin vaikka, että joku Nikein tietyt kengät.
pelkästään Nike on tehnyt niin kuin useita eri malleja. Niitä ymmärrätte, että se, että joku osuu kohdalleen, niin siinä menee sattuma ohi. Varsinkin, jos hän osuu useammin kohdalleen. Varsinkin, jos teillä on 5 henkilön tiimi. Ja jokainen kertoo sitten samasta kohteesta ja ne piirtää sitten paperille torni, mikä on tällä. Ja jotkut kuvaa sitä ylhäältäpäin, jotkut kuvaa sitä edestäpäin, jotkut kuvaa ylhäältä ja edestäpäin ja kuvaa, millä se ympäristö on ja niin edespäin. Näitä on tehty useasti. Se on toimiva juttu. Ja mun mielestä tämä Farsight-projekti tekee sitä. Ne oli kaukoitselussa sen Noonarkin muun muassa, ja niillä oli taas blindi. Ja tupla blindi on taas se, että niitä kirjekuoria on useampia, ja se sekoittaa ne kohteet ja laittaa eri kirjekuoria ja sitten pistää. Eli se ei tiedä edes itse, missä kirjekuorissa on mikä kohde. Sitten se ottaa aina sieltä randomista aina jonkun. Niin, siinä ei voi edes mikroeleistä katsoa. Ja se on ihan naurettavaa, että pystyy sieltä mikroeleistä katsoa. Sehän olisi telepatia itsessään jo, että tämä mikroele, että mulla on tämmöinen mikroele, että mun suu väpätti vähän noin. Mitä se tarkoittaa? Se vaatisi aika isoa se on telepattista itsessään jo se. Mutta joo. Eli tämmöistä. Mä oon harjoitellut noita tosiaan, mulla on Facebookissa semmoinen Astraile-projektioryhmä, joka on tarkoitettu tosissaan näistä kiinnostuneille, jotka haluaa harjoitella näitä. Siellä on ne ohjeet, siellä on ne äänitteet tähän Monroe-juttuun, ja sitten siellä on porukkaa, jotka on harjoitellut aikaisemmin näitä, porukkaa, jotka haluaa harjoitella, jotka ei aikaisemmin harjoitellut yhtään. Jotain, jotka on muutama kerran. Sitten on tyyppejä, jotka on harjantuneempia tässä, onnistuu näissä paremmin. Heitä voi kysyä vinkkejä, siellä voidaan sitten jakaa jossain informaatiota. Tarkoitus sellaisille ihmisille, jotka haluaa harjoitella näitä, jotka sitten voidaan sitten tsempata toisemme ja jakaa kokemukset, että okei, no nyt ei onnistunut tai nyt onnistuu tai näin tapahtui tai näin on päässyt edistymään tässä ja tsempataan toisemme muuta. Ihmisille, jotka haluaa kiistellä tästä, onko tämä mahdollista tai ei, niin tämä ryhmä ei ole heille. On heille, ketkä haluaa harjoitella tätä ja ottaa itse selvää, että onnistuuko tässä. Jos ei usko tähän, mutta haluaa harjoitella ja katsoa, että okei, pystynkö kokemaan sen tavalla, mitä muut kokee. Selvästi näitä rumistaidotuksia koetaan. Pitääkö niitä aitona tai ei, onko mielen luomaan. Sä voit itse lähteä tähän hommaan. Katsoa sitten. Kokea sen, kun sä irrotat rumista parhaimmillaan ja skeptikkoonakin, mutta sun pitää siirtää aluksi ne sivuun, että sä et onnistu tai kun sä oot oikeassa siinä, jos sä et usko siihen, ajatella, että se on mahdotonta, ihminen ei pysty siihen, se on ihmisen luoma, sä oot oikeassa. Niin miksi sä tulet sitten harjoittelemaan? Ei kannata. Sä oot oikeassa. Mutta jos sä pystyt vähäksi aikaa siitä sen sivuun, pystyt upottautumaan siihen asemaan, että ehkä se onkin mahdollista, tutkitaan sitä siltä kannalta, sä oot oikeassa. Tälleen. Mutta niin, piti sitten vähän enemmän tästä logityyppistä tässä samalla, niin eilen oli tämmöisessä Soberparty-jutussa. Mä oon kerran ollut aikaisemmin täällä Turussa, nyt järjestetään jo tyyliin parin kuukauden välein on toi yksi. Toivottavasti joku järjestää sitä useammin. Kerran viikossa olisi kiva. Eli siellä oli semmoinen, tanssittiin, kuunneltiin musiikki, oli 2 eri puolta nytten tuolla taiteiden taloilla. Ja toisessa oli Psytrance ja sitten vähän niin kuin tuommoista jumputtavampaa pystyi irrottelemaan kuunnella. Toisessa puolella oli chill lounge, semmoista rento meininki, että siellä sai istua samalla jossain sohvilla ja tyynyllä, ja sitten siellä oli semmoinen, pystyi pelaa pleikkari kakkoskin samalla siinä, ja semmoista retro meininkiä ja kaikenlaisia majoja ja tällaista. Oli todella kivaa. Ja sitten siinä oli alussa semmoinen conscious dance taas, eli tanssittiin 1,5 tuntia, ei saa puhua mitään, ei saa käyttää puhelimia. Eli kaistaamaan sitä energiaa saa sitten näin. Tai jonkun haluaa jonkun huomioon, niin voihan mennä katsoa siellä tälleen. Ja eli semmoista aistipohjasta, niin siinä sitten tietysti tulee jännityksiä pintaan, niin se on hyvä semmoinen henkinen harjoitus samalla siinä. Sitten sen jälkeen saa ruveta puhumaan ja tanssimaan, kun se oli käyty läpi. Niin siinä mä kävin sitten semmoisen matkan, että aluksi mä olin siinä omassa tilassani, niin omassa paikkaa siinä porukkatanssijärin puolilla. Niin mä olin siinä omassa, menin siinä omaan ytimeen. Siinä samassa sitten kävi vähän harjoitusta läpi, että okei, sitä voi käydä tietysti herää ollessa myös, ei tarvitse olla siinä meditaatiossa, voi olla tietoisessa tilassa myös. Kun tulee niitä omia ajatuksia, mä oon hyvin tietoinen niistä, että tulee sitten kaikenlaisia jännityksiä, että miltä mä näytän, saako katsoa muita, mikä on tuijottamista, mikä ei ole tuijottamista. Mä voin katsoa jotain, mutta se katsoo mua, niin sitten mä katson tonne.
Voin katsoa niin. Pitäisikö, haluanko näyttää, että katson jotain, haluanko katsoa tällä. Eli tämmöisiä, mitä lapsuudessa tulee, että älä tuijota. Kuollut sun kaveri sanoo tällä. Sitten tulee tietysti trauma. Ja eihän siinä ole mitään niin kuin sääntöä. Mutta mä ymmärrän, että pitää kunnioittaa toisen olotilaa. Ja tietystikään niin tarkoituksella ei pidä tuijottaa jotain kukaan sillä. Tiedätkö? Mutta siinä sitten pitäisi irrottautua enemmän ja saa katsoa enemmän, koska mä oon huomattu, kuinka ujomaan on tuossa ollut. Ja mikä tämä Turunen energia on, niin aika paljon katsellaan seiniin, kun puhutaan friendille. Välillä katsotaan silmiin, sitten taas välillä tuonne. Siinä on jonkinlaista tämmöistä vähän ujompaa energiaa täällä Turussa. Minä mä esimerkiksi, no, vanhemmat on opettanut, että katsotaan silmiin, kun puhutaan. Ja mun mielestä se on niin hyvä, tietysti siinä mitään sääntöä, että sitä ei kannata liian eksakti ottaa, että niin kuin natsimeinille, että nyt on tämmöinen sääntö on, niin pitää katsoa silmiin, kun puhutaan. Mutta sitten eri maissa varmaan, jossa Espanjassakin katsotaan paljon enemmän silmiin, kun puhutaan. Ja Turussa on vähän erilaista kuin Mynämäessä. Ja täällä on oppinut eri moodeja, mutta sitten on kiva sitten myös tietoisesti toimia siinä, että katsoo vaikka enemmän silmiin. Saa kuitenkin sitä yhteyttä enemmän siinä. Niin tuossa oli semmoisia jännityksiä, mutta olin sitten siinä omissa tiloissa ja vedin omat muuvit siellä ja tällä. Ja sitten on... Sitten oli mennyt noin puoli tuntia, mä ajattelin, että mä haluan haastaa itseni, mä haluan kiertää sen koko tanssilattian. Siellä oli ihmisiä eri paikoissa, niin se vaatii aikaa sitten, että pystyy lähteä tanssiin sieltä, että pääsee sieltä väleistä, että mä menen ihmisiin päin tai että mene liikaa niiden spaceen. Niin väli mä sitten menin muutama sinne sivumpaan, siellä sitä reunasta sinne. Sitten mä siellä niin kuin tanssin vähän, otan sitä vipaa vähän niin kuin tuon huomioon muille ja kokeilen sitä... Koen sitä energiaa, mitä on, ja tuon sitä omaa energiaa siihen tilaan sitten myös siinä hetkessä, ja sitten tanssin ja katsot, miten mä pystyn tanssin liikkuu, ja teen semmoisia moveja ehkä, että mä ohjaan sitä energiaa, ja katson, että tulee sen sopiva hetki siinä biisissä myös, ja kun muut vähän rupeaa liikkuu, niin sitten mä menen pääsen sieltä välistä, tai menen siihen sitä energiaa, ja katson, että on sopiva space, ja aistin sitä, sitten taas liikun vähän sieltä, sinne on jossain, oli vähän isompi nainen sitten siinä ja toinenkin vähän siinä vielä vähän enemmän tilaa ja sitten ne liikkeet oli vähän semmoiset, että okei, tästä ei ole helppo liikkua heti, niin kuin, että pitää ottaa, kun tämä homma avautuu, että okei, tämä on haaste. Ja tällä, että mä halusin kieltää se, niin kuin, että mulla on reitti tosta, että okei, mutta tästä reunaa pitkin mennä tietenkään, enkä en halukaan mennä. Te ette myöskään sieltä keskeltä, mutta sillä että niin kuin, tein jonkinlaisen lenkin kuitenkin. Sitten pääsin sieltä jonkun ajan päästä, sitten meni vähän niin kuin jakautui siellä, sieltä, kun liikkuu tänne, liikkuu tänne. Pääsin sinne eteen sitten ja sitten siellä oli hyvät vipat ja siellä oli sellainen jännä verkko, että artistit ei näkynyt. Toivon jatkossa, että jos järjestetään tapahtumia, niin tuollainen verkkojuttu, missä on sellaiset isot narut, missä on aika isot reijät myös, mutta ei sieltä niinku artistia näkynyt sillä. Että se on sen tällä näköistä ja sitten tuli vähän sellainen intiimi juttu, että tuolla on niinku artisti ja sitten täällä on nämä, kun yleensä artisti on se, jota niinku ainakin voi vapaasti katsoa ja sitten se on omissa jutuissa ja se on niinku kiva sillä, että siihen voi antaa sitä huomioon. Ja ne tykkää olla esillä. Kiva tietää, ketä siellä on, niin tuosta ei oikein nähnyt, mutta kyllä se tietysti kulmista näki ja sitten meni lähemmäs, niin näki ennäspäin. Mutta tuommoinen huomio vaan siitä, jos joku järjestää ja vaikka katsoo tätä videoa. Ja siinä sitten samalla kävin sitä, niin siinä yhdessä harjoituksessa, siinä rumista ajatumisharjoituksessa käydään sitä, että tulee näitä jännityksiä, esteitä, että eihän tämä, osaanko mä tätä, ja en mä ole kauhean hyvä tämmöisissä. Ja... Mitäköhän mun äiti sanoisi tämmöisestä. Ja... Tiedätkö tämmöisiä kaikki, ne hyväksytään, niitä kuunnellaan, ja jotain yksitellä, siirretään energiatransformaatioboksiin. Nyt se on mentaalinen laatikko, mulla se on sellainen puukantinen peruslaatikko, mikä kansi avataan, aletaan siinä, kun sitä kansi kiinni. Ne pysyy siellä. Ja laajan ne pomppii sieltä pois, mutta laitan ne uudestaan. Koska uskot, että se toimii, niin ne pysyy sen oman jutun jossain. Eli välissä, mä oon laittanut selkeä transformaatioboksi, energia transformaatioboksi. Keskityn liikaa myöskään siihen, että se on boksi. Se on erilainen juttu. Sinne menee kokonaisia ihmisiä, sinne meni Suomi, sinne meni ihmisyys, sinne meni jännittäminen, sinne meni epätoivo, sinne meni morkki, sinne meni epätoivo. Nyt se menee sinne. Okei, se on siellä. Sinne meni se, että saako katsoa, sinne meni se, että pitää katsoa, sinne meni se, että saa katsoa, kaikki meni sinne.
Koska pointti on siinä, että ei tarvitse ajatella, eikä enemmän aistii läsnä. Sitä voi tietysti tehdä myös sitä. Ja sitten hyvä, kun niitä on siirtänyt sinne, ne aika lailla pysyy siellä välillä, ne tulee uudestaan. Ah, eikö mä siirtänyt katkeruuden sinne? Pysytään uudestaan. Ei lähde sen tarinan, ei lähde kuuntelemaan sitä, mihin se niin sen enempää on. Tiedostaa heti oikein, tämä on se. Ja sitä mä oon tehnyt eri muodoissa, sitä sanoin sitä häiristekniikaksi, että häiris. Eli kai sitten sitä energiaa vaan, mikä tulee, se tulee eri muodoissa. Okei, nyt tulee tämä ja tämä. Jos on niinku alakuloisessa fiiliksessä, pystyy hallitsemaan sitä. Mutta on vähän niin kuin sama juttu, mutta eri tekniikalla. Ja aika varmaan niin kuin 1000 satoja ainakin. Sen niillä aikana tulee erilaisia. Ja se oli mukavaa työskentelyä. Osittain aika stressaa, aika rankkaa. Aika raskasta energiaa tietyllä tavalla, mutta opettavaista, eteenpäin vievää, kehittävää. Ei sitä niin kuin normaali semmoista lapsen onnellisuutta ei vielä tullut pintaan. Mutta tämä on osa sitä, että hyväksytään niitä, mitä siellä on, niitä lukkoja esteitä ja niitä siirrellään sinne ja kyllä sitä tulee sitten enää. Mutta se oli erilaista tietoisuuden tilaa kuitenkin. Se oli semmoista, että ei ollut kiinni niissä missään jutussa, mitä tuli. Ei antanut, ne ei hallinnut millään tavalla. Se, että joku tulee lähelle ja sitten mä vilkaisen ja siitä sitten tulee se villistä, ei kai se loukkaantunut, mä katoin sitä. Ei kai hän loukkaannut minun katseesta. Meneekö transformaatiolaatikkoon? Kyllähän sitten varmaan tulee sanoa, jos hän loukkaantuu. Että se on niinku, ei tarvitse luoda sellaisia illuusia itselleen, tiiäksä, eikä lähteä niihin tarjoamaan sen enempää. Ja ihmiset myös haluaa huomiota, että heitä katsotaan. Monesti tanssitaan sen takia myös, että näytetään muille hyvältä. Ja mä huomasin paljon sitä, että sitten naiset tulee siihen joko sivuun, ne hakeutuu sinne alueelle, koska siinä on se äreiskatsealue. Ja sitten taas sitä vähän näin, että välillä näkee sinne. Ja sitten siinä oli jännää, kun huomaat toinen semmoisesti, niin kun aistin sitä, että haluaa, että hän on siinä samassa energiassa. Ja ehkä kattelee mua siinä. Ja sitten mä en tiedä, että haluuko hän, että mä katson häntä sitten taas siinä samassa. Se on vähän, koska mä jännitin ainakin tosi paljon sitä, että mitä sä katset kohtaa. Koska mäkin menin väliin siellä sille semmoiselle energioille. Ja sitten mä mietin, että haluuko mä, että mä oon siinä. Hän miettii ehkä samoja, tai tämmöisiä ihmiset käy läpi. Mutta hakeutu sille alueelle, niin luultavasti haluaa jonkinlaista kontaktia, mutta jännittääkö hän sitten samalla tavalla kuin mäkin, että katset kohtaan on luultavasti, koska siinä niin huomasin, että välillä katset kohtaan. Niin jännää. Jännää työstöä tuommoinen. Ja näitä sitten oli useampiakin tilanteita. Välillä sitten ihan siihen eteen tuli myös sitten. Silleen myös, että otti sen revirin haltuun, että niillä on se omat laukut ja muuta, niin ne siirtyi sinne seinän viereen ja tuli se eteen. Ja myös se ihminen, joka oli luksus sivussa, niin tuli sitten se eteen. Eli on selvästi siinä, haluaa tulla selvästi nähdyksi. Että tämä aluksi oli tätä RS-kautta, mutta sitten se oli niin kuin näin. Mutta ei sitten tullut semmoista, ei, se turkulaisena. Siirrän energiatransformaatioboksiin. Ihmisen, suomalaisen, siinä energiatransformaatioboksiin. Noin pitää olla millainen, millaisia turkulaista. Ujoja, ei pysty kommunikoimaan, ei puhu. Energiatransformaatioboksiin, oletuksia, ajatuksia siitä, millainen turkulainen tai ihmisen pitää olla. Mutta tuossa tilanteessa en kommunikoinut sanallisesti. Eli oli, jäi vähän se alkutunnin sanottomuus siihen päälle. Kaveritten kanssa juttelin, tuttujen kanssa juttelin siellä uusille. En. Eli tuossa on työstettävää. Kännissä mä aika paljon olin niin samalla tavalla, että mä vaan niin juttelin tästä friendiä ja muuta. Silloin känniaikoina. Mennään kohta siihenkin, mä kerron tuosta vähän lisää. Mutta niin. Mut sitten aina välillä menin juttelemaan myös uusille. Ja tykkään antaa niin supporttia ja hyvää energiaa sille. Että hei, mitä ilta mennyt? Niin naisille kuin miehillekin ja tuollaista vähän pientä tutustua, pientä small talkia. Suomalaisuuteen kuuluu pieni small talk. Minäpä sanon näin. Minäpä sanon tämmöisiä oletuksia. Suomalaisuuteen kuuluu sellainen pieni small talk, että
voi kaupan kassalla sanoa, että varoa, mitä ilta mennyt. Hienot ostokset sulla. Ei siinä tarvitse sen enempää. Siitä tulee mukava fiilis. Liikennevalossa voi, kun menet liikennevaloon ja sitten siinä vieressä on, kun toinen odottaa siinä, voit sen nyökätä silleen tai sano vaikka, että moro. Ei siinä sen enempää tarvitse. Vähän lähdetään siihen uuteen moodiin. Se kuuluu suomalaisuuteen nyt, opitte muuta tämän. Se kuuluu turkulaisuuteen. Siihen tarvitse pakottaa itseään millään tavalla, mutta tämmöinen, että se voi kuulua vähän siihen se itsensä haastaminen. Joo. Sitten tulee itsellä hyvä olo, kun sitä tekee. Sitten tulee muille hyvä olo, kun sitä tekee. Mistä me ollaan opittu tämmöinen, että ollaan nyt todella niin kuin omissa kirjoituskopeissamme orjina, omassa orjuudessamme, sanallisessa orjuudessa, ilmaisuorjuudessa. Pitää olla hiljaa, pitää olla sitä, pitää olla tätä. Mistä me ollaan tämmöisiä opetettu? Mistä me ollaan tämmöisiä opittu? Häh? Pitäisikö irrottautua vähän tämmöisistä? Että niin kuin Facebookissa vittuillaan, mutta ollaan eri mieltä vahvasti ja muuta, mutta sitten tuntemattomien kanssa, mutta tuolla sitten ei voida morottaa tuntemattomia. No, tällaista vaikeaa on ollut. Ja se, että on ollut vaikeaa, tarvitsisi jatkossa olla menneisyys. Se, miten on ennen toiminut energiatransformaatioboksiin. Energiatransformaatioboksi on semmoinen, missä ne pysyy turvassa. Ne on siellä, niitä ei tarvitse enää käyttää. Ne transformoituu siellä, ne muuttuu siellä, ne kehittyy positiivisemmaksi. Siinä voi siirtää myös positiivisia hallitsevia ajatuksia. Olen onnellinen. Tai pitäisi olla onnellinen. Energiatransformaatioboksiin. Siellä nimittäin se ei tarkoita, että ne, se positiiviset asiat menisi pois, koska mä oon ohjelmanut sen sillä tavalla. Vaan ne on siellä muhimassa. Jos niissä on jotain hallintaa, häiritsevää hallintaa, niin ne on siellä vähän muhimassa. Se onnellisuus sieltä kuitenkin säteilee ja se onnellisuus tulee sieltä. Positiiviset asiat tulee sieltä. Se muokkautuu, mutta se voi kehittyä ehkä paremmaksi siellä myös. Koska mulla on se energiatransformaatioboksi myös energiatransformaatioboksissa. Eli se itsekään ei ole minulle hallinta, häiritsevä tekijä tai mikään tämmöinen. Vaan olen itse siinä avoimessa tilassa, missä reagointi on siellä energiatransformaatioboksissa. Se, että pitäisi, mitäköhän muuta ajattelee, mitenkään tässä pitäisi toimia muiden kannalta, on siellä energiatransformaatioboksissa. Tällä. Niin, sitä tein tuolla sitten myös, ja oli se selvinpäivän on kiva työstää tätä. On mukava tanssia, mukava jutella ihmisillä, mukava tutustua ihmisiin. Ja enemmän tässä sitten työstän sitä, että uskalla mennä sitten juttelemaan. Toi on niinku vaikeaa vastaanottaa energiatransformaatioboksiin, vaikeaa kontaktissa energiatransformaatioboksiin. Olin aika paljon niissä omissa energioissani, että en vastaanottanut paljon silloin, en lähettänyt paljon. Oli vain niissä omissani, kyllä katoin ja mietin näitä siitä asioita energiatransformaatioboksiin. Eli näin. Ja sieltä sitten läsnäoloa sitten vaan välillä tuli pintaan, mutta pienissä määrin, koska oli niin kova työ siitä asioita energiatransformaatioboksiin, mikä on siellä energiatransformaatioboksissa. Eli mennään kohti läsnäoloa. Ja tällä tavalla. Ja oli kiva nähdä, että oli niinku mukavaa porukkaa. Ja välillä sitten menin, huomasin, että okei, tuossa on nyt tommonen, en ihan vipaile hänen energioista, mutta kuitenkin sillä tavalla, että hän ehkä tarvitsee vähän niinku pientä rohkaisua. Näyttää vähän yksinäiseltä. Vaikka en vipaile hänen energiosta, niin menin siihen vähän sitten silleen niin kuin kans siihen samoille energioille, että hän saisi vähän sitä positiivista juttua. Siitä myös. Mutta annanko olettaa itsestäni liikaa energiatransformaatioboksiin? Kiva on jakasta energiaa ilman olettamatta sitä. Antaa olettaa liitaa tai miettiä sitä, mitä hän nyt olettaa tästä sitten. Niin kuin
energiatransformaatioboksi. Niin näin sitten sit väliin meni pois. Tällaisia. Oli todella kiva tanssia siellä kahteen asti. 7-2. 7 tuntia, varmaan 5 tuntia sitten tanssia ja sitten pari tuntia istuin ja juttelin. Juhana oli siellä, moro, jos katselet, niin oli hyvä. Taas aika filosofiset, mielenkiintoiset keskustelut kyllä. Yksi Mikael oli siellä, moro vaan, jos katselet. Mikaelkin katselee mun videoita välillä. Ja tuli näitä järjestäjiä ja muita. Ja Pepille terveisiä. Ja oli mukava jutella siellä ja mukavat fiilikset ja vähän haastaa itseään. Että kehittää. Heittävää meininkiä. Ensi kerralla on sitten varmaan vähän enemmän taas auki ja ehkä uskalla mennä sitten tutustumaan enemmän sitten ihmisiin energiatransformaatioboksiin. Siinä meni menneisyys, tulevaisuus meni, kaikki ihmiset sieltä tilassa, tila meni, Suomi meni, maapallo meni, galaksi meni, Jumala meni, kaikki meni energiatransformaatioboksiin, eli oletukset sieltä, mitä voisi vaikuttaa se, mitä minä olen tai mitä minun pitäisi olla. I am what I am. Eli hyväksyy sen, mitä on, ilman että täytyisi tulkita, verrata sitä johonkin muuhun, olemassa olemaan tai olemassa olemattomaan tai mitä tahansa. Koska se on se onnellisuus, että vaan on. Vastaanottaa, tuntee, kokee, näkee, aistii. Ja siinä oli hyvä se, yhdessä biisissä tuli sillä tavalla siinä yhdessä kohtaa, että are you sleep or are you awake? Ja mä huomasin, että se hereillä olo, missä ihmiset on, se itsekin olen, niin on aikamoinen sellainen hypnoosin olotila. Se ei ole hereillä olotila. Se onnellisuus on hereillä aistiva luontaisen observoivan ihmisen olotila. Se on hereillä oleva olotila. Moni on hereillä unitilassa, hypnoosissa. Eli se on siellä pään sisällä. Mietitään, oletetaan, ajatusketjussa, menneisyydessä, tulevaisuudessa. Mitäköhän mies ajattelee kotona tämmöisessä energiassa. Ei ole läsnä siinä hetkessä. Se on ihan ok. Energiatransformaatio, boksi. Jokainen harjoittelee sellaista läsnäoloa. Osa on enemmän läsnä, osa vähemmän. Minä olen vastuussa itsestäni. Minä työstän itseäni. Ja sitten sillä toivottavasti voin sitten esimerkkinä toimia mulle ja ehkä jollain tavalla opettaa, jos joku on avoina sille. Sitten kun itse olen siinä tilassa, että olen itse itselleni sen näyttänyt. Koska mä en ole semmoinen fake it till you make it. Mä oon semmoinen harjoittele, opiskele, työstä. Sitten kun oon siellä olotilassa, niin sitten voin lähteä opettaa sitä. En lähde siihen, että onko jonkinlaisia feikkiopettajia jossain, mitkä opettaa jotain, mitkä ei ole vielä itse oppinut. Varmaan on jotain jossain ja on paljon hyviä opettajia, mitkä osaa niitä. Oven Kuukko muun muassa, joka on sellainen henkinen uuden ajan, nykyajan Amerikan miesten henkinen mestari, eli opettaa iskemään naisia. Ja hän on nussinut varmaan tuhansia naisia elämänsä aikana ja välistä ollut kyllä parisuhteessakin, mutta hän opettaa sitä. Ja hän ei ole semmoinen, tiedätkö, että sanon nämä iskureplat, teen näin, bla bla bla. Ei. Hän opettaa sitä, se on real social dynamics ja se niin kuin perustuu henkisyyteen. Ja sitten siinä on totta kai sivussa tulee se naisten iskeminen, koska jotkut miehet on semmoisessa moodissa, että ne haluaa sillä tavalla kehittyä, että ne on usein hyvin oikeasti naista. Se on aika mötäräisesti sen näkökova henkisyyteen, mutta se, että pystyy olemaan semmoisessa moodissa miehenä, niin se vaatii aika moisia pitää tuntea itsensä hyvin ja pystyä välittämään semmoista energiaa.
Niin se menee se oma ytimeen, eli blueprintti, että mitä on ihmisyys ja, tai mitä on niin kuin olla olemassa, mitä on niin kuin, en mä osaa kuvailla sitä sanoa, mutta se on kuitenkin se olemisen olotilaan, onnellisuuteen ja muuta. Oven kukumassa se käy, se pyörii baarissa joka päivä. Se juo siellä ollenkaan. Niin se on selvinpäin siellä. Ja tota niin edespäin. Et siellä on niitä muitakin opettajia siinä, mitkä on sen tiimissä. Mut joo, mitäs mun pitäisi vielä kertoa? Niin, jatkan työskentelyä näissä. Toi Astro-projektien juttu on sitten hyvä, koska siinä on sitten samassa toi meditaatio. Sitten siinä on joku tavoite. Mun tavoite on päästä Egyptin pyramiiden yläpuolelle, ehkä sinne sisällekin sitten mennä lentelemään. Ja sitten käydä jonkun ihmisen, jonka mä tunnen Facebookista tai jostain kotona katsomassa, kenen kotona mä en ole käynyt, mistä mä en tiedä, miltä hänen kotiin näyttää muuta. Sillä tavalla, että mä en riko hänen yksityisyyttä tai mitään, vaan tarkoitus on tarkkailla hänen ympäristöään, eli katsoa vaikka onko hänellä jotain jänniä objekteja siellä. On jotain tiettyä, vaikka että okei, sulla oli sellainen jännä tapetti, missä oli tämmöisiä sinisiä kuvioita ja tämmöinen matto, mikä on varmaan niin kuin 70-luvulta. Ja sitten tämmöinen pöytälampu, mikä on itse selvästi maalattu. Pitääkö paikkaa? Joo, mulla on semmoinen. No, eli voin todistaa itse, että homma toimii. Ja silloin se antaa inspiraatiota jatkaa tätä projektia silloin. Eli toi on mun tavoite. Tuo oli esimerkki. Tuo oli ihan päästä keksitty esimerkki, tuo on tämmöistä lamputta ja muuta. Mutta siis mennä jonkun ihmisen kotiin, mistä en tiedä millaista hän on ja millaista siellä on. Ja katsella vaikka jotain, millaisia kirjoja hänellä on tai tämmöisiä. Rikkomatta hänen yksityisyyttä, eli en mene mitään päiväkirjoja, en mene katselemaan, enkä mene katsomaan, kun hän on suihkussa tai muuta. Pois sen. Energiatransformaatioboksiin. Hyi teitä. Ja näissä tietysti silloin, kun meditaatiossa ja muussa, niin henkisissä harjoituksissa ja henkisyydessä, siinähän tulee se etiikka aina mukana sitten samalla. Jos sulla on joku semmoinen negatiivinen tarkoitus rikkoa jonkun yksityisyyttä, niin sitten sä oot siellä alemmassa astarissa, että pääsee sinne korkeammalle. Sun pitää olla onnellisuudessa, rakkaudessa, kunnioituksessa, tämmöisessä olotilassa, että sä pystyt toimimaan. Ja sitten sä voit tietysti lähettää semmoisen ajatuksen, että mitkä on, onko henkisiä huoria paikalla, niin kuin tällainen. Että ketä on semmoinen nainen, mikä ajattelee niin avoimesti, että saat tulla Astralia projektoimaan minun suihkussa, niin varmaan semmoisia jossain maailmalla löytyy. sit voit katsoa, että okei, täällä on semmoista energiaa, mennäpä tuonne katsoa. Jos haluaa siihen lähteä, niin kai semmoisia ihmisiä sitten myös on. Mietin just, että annanko itse jonkin, en mä kyllä anna tätä lupaa katsella mun yksityisyysjuttuja. Mutta joo, tämmöisiä. Mitä mietin, että oliko mun tuosta. Niin joku siellä sitten sanoi myös, että näitä olisi tämmöisiä conscious dance-juttuja olisi kerran viikossa, mutta joku eri ryhmän pitämänä. Ja että ne liput menee aina nopeasti. Niin koitan selvittää koska on kiva. Kiva, mutta sitten jos ne on pelkästään näitä conscious dance, että se on vain tunti tanssita hiljaa, että lähdetään himaan, niin sekään ei ole kiva. Mä toivon, että se on semmoinen, että on jo conscious dance ja sitten vaikka 2 tuntia, toinen tunti on sitten saa keskustella. Koska sitten voi tutustua niihin ihmisiin, mitkä siellä on. Koska se, jos sä menet aina sinne ja sä et voi tutustua niihin, no tietysti siellä sitten voi olla ehkä sit katsoa sitä energiaa siellä ehkä vähän sitten. Pistää näin, että okei, no nyt se kosketti. Sitten saa niin kuin tälleen oppii sitä. Läsnäolen energiaa silläkin tavalla. Mutta mä toivon, että se on semmoinen, että siinä on se conscious dance ja sitten on semmoinen juttu, että se on niin hyvä semmoinen. On kahta eri energiaa, koska se starttaa sillä fiilistelyllä ja sitten pääsee vihdoinkin puhumaan, ehkä sitä vähän uskaltautuu. Ensi kerralla uskaltaudun sitten lupaan itselleni, tarkoituksena on oletukset energiatransformaatioboksi. Ensi kerralla aion mennä sitten juttelemaan näille tutustumaan vähän enemmän. Oli todella mielenkiintoinen. Kyllä hyvä energia toi
Ja tota, selvästi mä näin tämän. Niin, niin se piti kertoa vielä. Älkää vielä menkö mihinkään. Eli olin siellä kahteen asti. Ja sitten huomasin, että kaveri oli laittanut viestiä, että, tai oli koittanut soittaa ja muuta. Hän on varmaan baareissa pyörimässä, mutta no. Mennään katsomaan sitten baariin meininkejä. Juon siellä sitten kaksi siideriä. Eli se on semmoinen ihan sopiva, se on niin kuin hallinnassa se meininki. Ja menin sitten tuonne Edisoniin ja siellä oli vähän pilistä ja muuta. Juon siellä sitten yhden siiderin ja tota, sitten friendit vähän jakautui sieltä, sitten osa lähti kotiin ja osa meni pokettia, mutta mä nyt enempää pilistä en jaksa seurailla nyt sen enempää. Että menen sitten toimistoon, sielläkin biljardi, mutta en mene sinne biljardipuolelle pilistä seuraa, mutta tiedän, että siellä on varmaan tuttuja, menen sitten sinne. Ja siellä sitten join, joko mä sain join kokonaan sen yhden siiderin siellä, eli toisen, tai sitten johonkin puoleen väliin, ja sitten kun valomerkki tuli, mä menin sinne sitten muutaman röökin sen ila-aikana, 3 tai 4 ehkä. Varmaan 3. Edisonissa poltin yhden, siinä edessä varmaan lähtiessä toisen, eli 2. Ja sitten toimistoon edessä 2. 4 röökiä, 2 siideriä. Aika hyvä, aika hyvä. Ei tullut krapulaa ja muuta. Eli mä laskeskelin päässäni, että jos meillä aikana ryypätessä juon sen 12 jotain, niin tulee 2 päivän krapula. Ja viikko kestää, että selvit, niin kuin, ei ole kivat energiat. Niin laskin siitä, että jos mä otan 2, eli se on niin kuin 6 kertaa vähemmän. 12 ja 6 on 2, niin tota, sit 48 jaettuna 6. No, siis se menee sitten yhden aikana ohi. Nukkuessa 6 tunnissa, 8 tunnissa, mikä se aika onkaan, mitä mä laskin. Se on. Ja se on jännä, että mä olin kyllä käännissä sit 2. Että olin kyllä käännissä ja siinäkin siitäni ajatuksia ehkä transformaatioboksi. Aamu tuli hetki, pieni, ihan niin kuin, ehkä 5 sekunniksi morkkis. Sitten mä olin, että kappas morkkis, energia, transformaatioboksi. Ja tota, eli se on vaan mentaaliboksi, ajattelet vaan sitä, siis siirrät sinne laatikkoon ja pistät kaaneen kiinni ja on siellä. Ja tota, ajatellen, millaiseksi se haluaa. Se on vaan perus puulaatikko, missä on jostain syystä toi Israelin logo siinä päällä. En tiedä miksi, mutta se on siinä. Ja sitten mulla lukee onnellisuus ja ilo siinä päällä. Mä muistan, että välillä, kun mä katson sitä boksia, niin aina, niin täällä näkin. Niin siinä boksin päällä, niin ne, jos se boksissa on. Joo, tota, mutta se on myös katsoa sitä, että ei tarvitse antaa itselleen mitä odotuksia, että okei, että mä oon huono ihminen, kun mä en ole onnellinen, mä en ole iloinen, huono ihminen tai jotain. En ole onnistunut tavoitteessa tai muuta. Energiatransformaatioboksin tavoitteen, oletuksen. Joo. Niin tota joo, se oli ihan jees, toi kyllä vähän sitten fiilistä laski se ympäristö ja toi paareilu, sitten tota kännipaareilu. Ja sitten sieltä kävelin kotiin ja tota joo. Näin sitten painajaisia, tupakka aiheuttaa, no varmaan tupakka-alkoholin yhdistelmä. Tupakkaa en polta selvinpäin, joskus on nyt näitä, frendi poltaa sen yhden, mutta mutta olen tyytyväinen siitä kyllä, että tämä on homma on hallinnassa, että mä oon viimeksi ryypännyt viime kuun lopussa. Eli helposti menee tämä kukas nyt juomatta. Tuossa nyt joisin 2, eli välillä voi ottaa tuolla, että se oli hallinnassa, se ei ole niin kuin ryyppämistä ja se vaikutti vähäksi aikaa taas muistutti siitä, että tämä ei ole mun juttu ja otin sen ihan positiivisena, että näin kävi. Ja otan positiivisena. Että näin kävi. Ja tota, oli ihan kiva nähdä siellä sitten tuttuja myös. Ja tota, näin sitten painaisiin, missä oli tämmöisiä niinku jotain niinku vanhoja suomalaisia. Mä olin, että hei, voitteko näyttää mulle niitä markkoja? Että kun tämmöisiä oli, mä oon niinku tullut tulevaisuudesta sinne menee sitten. Tämmöisiä oli ihan näitä, että täällä on näitä markkoja, että teille tulee eurot joskus tällaista. Sitten mä annoin näitä informaatioita, esimerkiksi niin kuin, jotain niin kuin karttoja tai semmoisia.
sitten rupesi antaa mulle informaatio, niin vaihtokauppa oli tavallaan siinä, niin kuin tietoisuuden jaossa, mutta sitten sieltä oli, niin kuin, siinä oli jotain negatiivisia loitsuja siinä mukana. Mä ajattelin, että nyt on niin kuin pimeätä energiaa tässä lähin, kun menee sitten pois. Ja sitten niin kuin seuraa, ja ne on tavallaan sellaisia niin kuin suomalaisuuden perikuvia, jotain niin kuin Lönnrotin hahmoja tai jotain tämmöisiä niin kuin jossain kirjassa. Tai sen näköistä tyyppiä, mutta zombeja samaan aikaan ja sitten semmoisia, että on tappamassa sut meininkiä, niin seuraa mua juoksee mun perässä. Sanoo loitsuja ja mä sanon niille takaisin jotain lapsille loitsuja, mitä ei ole olemassa. Mutta en sano niitä tässä, mutta sillä tavalla, että niinku, että tommosia voisi jossain, niinku, että oikein tuossa rupesi miettiä aamulla, että onkohan tommosia, että niinku ihmiset on, nuoret on niin sekaisin nyt, että kaikki ei tiedä, luulee, että ne on niin kuin naisia, vaikka ne on miehiä ja muuta, ja sitten on päästään sekaisin. Ja sitten, että se seksuaalidentiteetti järkkyy, niin onkohan niin kuin lapsilla negatiivisia hokemia siellä. Tiedätkö, kun näitä ei-linkkejä, niin kyllä olet viipuloa puhpaa-pelistä voi. Sehän on positiivinen, siinä vaan niin kuin, sillä tavalla, että sanoisi olevan laskenta. Mutta esimerkiksi missä olisi negatiivisia sanoja, ja sitten silloin joku tehdään joku juttu, että läppästään, ja sitten siihen tulee sellainen negatiivinen konnotaatio, ja se jää se fyysinen muisto siitä, traumatetaan. Lapset väliin traumattaa toisiaan, mikä on tyhmä. Ja toivottavasti ei ole tuommoisia mitään loruja, negatiivisia hokemia, mitä tuossa unessa oli sellainen yksi, mä sanoin sinne, ja sitten sanoin. Mutta joo, se on jännä, että kun on alatajuisessa jutussa, niin pystyy menemään siihen moodiin ja tulee niitä negatiivisia. Että, niin kuin, että jos on ylätajuisessa, niin tulee niin kuin tosi runollista positiivista settiä. Että se voima on kyllä meissä. Ja, mutta on jännä painaisia ja tämmöistä demonista tietynlaista juttua. Ja tiedostan, että se oli sitten tosiaan alkoholin ja tupakan henkeä. Ja se sitten tuli käyty läpi taas. Tällaisia. Tämä video on nyt 55 minuuttia, meni aika nopeasti. Tervetuloa sinne Astralis-projektien ryhmään. Se löytyy, jos olette tosissaan, että asioiden kanssa haluatte harjoitella näitä. Se löytyy nimellä Astralis-projektio väliryhmä. Väärinkirjoitettu, mutta tarkoituksella on väärinkirjoitettu sen ryhmän nimen Astralis-projektio, eli se on Astralis-projektio niminen ryhmä. Ominaisuutena Astralis-projektio ryhmä, niin sitten se kirjoitetaan erikseen. Tai jotain, mutta se on nyt tarkoituksella on erikseen. Koska nyt se kuulostaa sitten ymmärtää, jos se olisi yhtään. Mutta joo, sinne pääsee sitten tosiaan Facebookissa. Ja sitten se on Telegramissa myös nimellä. Yksityinen ryhmä. Eli sen sisäiset asiat ei näe muille. Ja sinne pääsee vain hyväksynnällä. Niinpäin. Onnea projekteissa. Siellä on 65 ihmistä tai jotain tällä hetkellä. Saattaa olla kohta 80. Mä hyväksyn varmaan sinne, sen seuraavan setin, mitä siinä on. Varmaan tullut lisää pyyntöjä. Suomen Galaktisen liiton ryhmää voi myös sitten liittyä Telegramissa ja Facebookissa. Tervetuloa. Siellä voidaan jakaa sitten juttuja. Tällaista. Jatketaan näissä ja mukavia henkisiä harjoituksia teille. Saa käyttää tuota energiatransformaatiopuksia. Mä tuun tekemään enemmän niitä Monroe-instituutin harjoituksia. Jos siinä on jotain muita jakamisen arvoisia, niin tuun kertoa niistä videoilla. Ja jotain vlogityyppistä ja mun henkisessä kehityksessä ja muussa, niin aion sitten jakaa niistä. Ja mitä tahansa sitten tapahtuukaan elämässä tai koen, niin jotain niistä sitten jaan sitä eteenpäinkin. Nähdään tulevien videoilla, jos tämmöiset kiinnostaa, niin pistä peukkua ja tila kanava ja niin edespäin. Ja pari video Rauni-Leena Luukasen Gilden luennoista, mitä mulla oli aikaisemmalla kanavalla, mikä se aikoinaan poistettiin, niin mä aion ne upata tänne sitten ihmisten katseltavaksi, koska niissä on hyvää settiä ja ne on tietoa ajankohtaista myös. Ja osa niistä porukkaa varmaan nähnyt ja haluaa katsoa uudestaan ja osa ei ole nähnyt, niin haluaa nähdä ekaa kertaa. Niin on sitten, ne löytyy Odysseesta myös kyllä ja niin edespäin, mutta no mun kuvaamia videoita, mitä on silloin, kun 2012-2013 Rauni Leena Luukasen kanssa tehtiin luentokiertueita, missä oli myös Kalevi Riikonen, Juhan of Graani,
silloin 2012-2013 tehtiin tosiaan muutama luontokiertue Porissa, Oulussa, Turussa, Helsingissä, Rovaniemellä käytiin muun muassa, eli Suomi oli hyvin hallussa, oli mukavaa, ja siitä on sitten muutamia videomuistoja tallessa, niin Rauni edes mennyt ihminen osasi astraaliprojektioon, häiri irrautui ruumistaan, hän näki, miten äiti kutoo hänelle miekkoa, joka oli hänelle yllätyslahja. Hän sanoi sitten äidille, että ootko kutomassa tämmöistä miekkoa, ja kyllä oli. Eli tämä kun oli hänelle vielä salaisuutena pidetty asia, niin hän ei voinut mitenkään tämmöistä olisi pystynyt näkemään. Tätäkään ei voisi sattumaan piikkiä laittaa. Että tämmöisiä itse asiassa ruumista irtämisessä kokemuksia, mitä on, niin ei ole semmoisia, en ole kuullut yhtään, että okei, no näin että äiti oli ostamassa pesukonetta ja tämmöistä ei koskaan ollutkaan. Tämä enemmän se on toisinpäin. Tarkoittaa, että sattumalta ei ole kyse tästä. Ja ihminen on enemmän kuin tämä fyysinen keho. Tämä fyysinen keho, mitä me koetaan meidän aistien kautta, niin sehän on tietoisuus, mikä sitä kokee. Me ollaan vaan fokusoitu, ankkuroitu tähän. Silloin kirtautuu ruumista, niin siinä näkyy se hopealanka myös, mikä tulee navasta. Eli se on sellainen energiattinen juttu. Eli sulla on yhteys sinne kehoon myös. Jotkut myös sitten aistii samaan aikaan, niin kuin, että ne on kahdessa paikkaa tavallaan samaan aikaan. Me on lentäjällä selkytyön pyramidaa, mutta samaan aikaan kuulee, mitä se oma keho kuulee. Esimerkiksi oikein naapuri lähti koiran kanssa lenkille. Poliisia jo pihalla on, niin se pystyy samaan aikaan selkytys. Eli tällaista. Nämä on mielenkiintoisia juttuja. Jos olet eri mieltä, niin... Tai on tietysti jotain, jotkut sanoo, että nämä on saatanasta ja harhatusta ja tällaista näin, mutta henkisillä mestareilla on näitä kykyjä ollut ja se tulee henkisyyden mukana. Näitä kykyjä ei pysty saamaan, ellei ole henkisesti kehittynyt myös. Eli pitää olla etiikka, moraali, positiivinen intentio ja olla hyvissä värähtelyissä, niin sitten näissä onnistuu. Ja se on ihanaa toi meditointi. Koska pystyy olemaan läsnä enemmän. Sitten myös herellä ollessa, niin nytkin on todella hyvä läsnäolon fiilis. Eilen oli aika raskat energiat ja se oli niin kuin kiva se raskas energia tietyllä tavalla, koska se ei hallinnut se. Ja nyt on taas todella seestänään hyvä energia. Jotenkin semmoinen puhdistunut, valosa energia. Ei hirveästi ajatukset juokse, tiedäksä. Pystyy vaan olemaan. Ei tule mitään oletuksia, ei tule mitään sivujuttuja. Tietysti mulla videoiden teko on myös tämmöistä meditatiivista. Mä voin kertoa vaan mun juttu, mitä on tapahtunut tällä. Niin tarvitse miettiä sitä, mitä muut olettaa tai ajattelee myöskään. Et se on ollut mulle kyllä semmoista myös. Yleensä tietysti välillä on pientä, mutta... No. Mielenkiintoista juttua. En tiedä, kuinka kertaa on sanonut videolla mielenkiintoista. Oletko koskaan miettinyt oman teepaidan suunnittelemista? Takeashirt.netissä se on helposti mahdollista. Suomalainen sivusto. Siellä on paljon grafiikoita, mitä sä voit käyttää. Sä voit hakea vaikka hakusanalla ruusu. Sä voit hakea vaikka skeittaus hakusanalla. Millä tahansa hakusanalla löytyy paljon valmiita grafiikoita. Tai sä voit ladata sinne omia valokuvia, omia kuvia, tai suunnitella jonkun oman logon ja käyttää sitä. Tässä on myös hyvä idea, jos sä oot graafisesti hyvä, niin sähän voit suunnitella jonkun hienon teepaidan ja tilata niitä 10 tai 20 kappaletta ja myydä niitä sitten vaikka 5 € kalliimmalla eteenpäin ja tehdä semmoista pientä sivubisnestä siinä. Tämä on mahdollista takeashirt.net-sivuston kautta. Nyt on kesä tulossa. Suunnittele itsellesi tai kaverille joku kiva teepaita. Takeashirt.net-sivustolta löytyy myös Suomen Galaktisen liiton hienoja tuotteita. Siellä voi suunnitella teepaita lisäksi myös huppareita, kassa ja laukkuja, pipoja,
teemukeja, kaikenlaista kivaa. Suosittelen. Linkki on tuolla videon alla. On aina ollut, tulee aina olemaan. Vespa suosittelee. Take a shirt.net.